huomenta ja terveisiä Utsjoenkosken lähtöpaikalta. Muuten kiva ilma tänään, mutta saisi sataa vähän enemmän. Katsotaan tää lohilenkki, sen yksityiskohtia vähän kuin jotkut kyselit eilisen videon jälkeen. Eli rakentuu hyvin yksinkertaisesta materiaalista ja jopa tämmönen kaveri saa sen kasattua vähillä työkaluilla. Eli siinä on harjanvarsi, tavallinen harjanvarsi. Sen jälkeen siinä on tollasella ihan porattu 2 reikää läpi ja 1 tällainen puoleen väliin. Ja siitä on pujotettu läpi tällainen lasten leluhaavin kehästä tehty rautalanka tai taipusaa tästä muotoiltavaa rautalankaa. Normaalisti näissä niin sanotuissa tailereissa on sellainen jousiteräs, mikä kun se jännitetään tähän muotoon, niin siitä tulee sellainen D-mallinen lenkki. Ja mutta tässä on tällainen tosiaan muotoiltava. Ihan siitä syystä, että me ei löydetty mitään muuta. Ja tämä osa on hyvä ja tämä osoittautuu aika toimivaksi. Ja sitten se on liitetty. Muistaakseni tämän tosi ruman Jesari-liitoksen alla on jonkunnäköinen Albright-solmu-variaatio. Eli tää on 2 kerroin lenkillä toi vaijeri ja siihen on punottu tämä punainen varsinainen hirttosilmukka. Eli tämä on siimaruohonleikkurin siimaa, aika paksua, sellaista paksua, mitä sä Tekkerön kyläkaupan hyllystä löytyy. Ja siinä on sitten tää toisessa päässä on sitten ihan tommonen yksinkertainen solmu tehty, mikä on varmistettu irtopää jälleen Jeesus-teipillä. Tosi toimiva, mutta ei niin näyttävä ratkaisu. Ja lenkin toiminnasta. Tämän voi, kun tää on taipusa tää rautalanka ja tää pitää muotonsa, niin on hyvä sikäli, että tästä voi muotoilla minkälaisen tahansa. Eli jos haluaa pyöreän tai vähän enemmän tällaisen ovaalin, niin kuin mä tykkään itse, niin se onnistuu. Eli se pitää silloin muotonsa. Ja tää on aika ryhdikäs tavara, sekä tää siima että rautalanka. Eli tää on helppo viedä kalan pyrstön yli kovassakin virras ja virtaa vasten, vaikka se kala olisi vähän selkeämminkin pinnan alla. Eli tää ei mene mitenkään suppuun tai nouse pintaan viistämään. Eli on riittävän ryhdikäs. Sitten yksi tärkeä juttu, mikä tässä huomannut, niin tähän voi taitella tuollaisen pienen polven, niin kuin näkyy. Niin silloin kun mä pidän tätä oikein päin, niin tää lenkin pää ei lähde täältä liukumaan itellään pois. Ainoastaan silloin lähtee, kun mä uitasen kalan pyrstön yli rasvaivaa eteen ja tempasen, niin silloin se hirttää kiinni. Jos se homma epäonnistuu, niin sit se on aika nopea laittaa takaisin pelikuntoon. Ja tolleen se on tossa veneen keulassa valmiina. Mä lähden laskemaan mun vuoron.
koitan vapauttaa tän. Eli silloin mä en nosta sitä pystyyn tuolla lenkillä, vaan mä otan se kiinni sen verran, mä saan hallittua sen ja sit mä saan tuon irti. Tossa se on jo poikittanut pinnassa lenkki ympäri. Ja sitten mukaan. Ei tarvitse. Uudestaan kuntoon talon vierelle. No. Nyt se on kiinni. Veto päällä. Huonosti puree tän kokoiseen kalaan.
noin vähän modifikaatio niin, että pitää ton oikeasti nyrkissä kiinni ja katsoa, että se menee loppuun asti tämä luistaa. Niin silloin se pysyy näköjään kiinni paremmin. Pitäisiköhän meidän otetaan evääksi, koska on ikävän näköinen ja siihen voi pesiä vesihomme ja se voi infektoida muita kaloja sitten. Tänä vuonna näyttää, että kalaa on paljon, niin siinä ei silloin se vesihomme pääsee leviämään, jos tää joskus lämpenee tää vesi. Jouko Anteron Niemenvaara. Vaihteeksi keskivapaa palosuvannos yläpäästä. Jepa. Sitten täytyy mennä pistää kalapaketti ja jatketaan vielä hetki ja toivoa, jos iso herra haluaisi ilmestyä vielä siiman päälle. Se verkosta varmaan mennyt läpi. Joo. No, siinä on ottipelikin. Sekin vaihtui nyt, eli Jaani. Tuohon mä sanon, että porkkana kommunistiksi. Keltainen pohjaväri verkon kanssa maalattu oranssi, porkkana oranssi ja tommonen keskivihreä selkä. Aika hyvin haki sitä keskeltä, mikä tarkoittaa, että tää väri on yleensä silloin aika hyvin kohdilla ja onkin muutenkin. Siinä. Tää on kyllä ison kalan kanssa, tää imee voimat tosi nopeasti lohesta, kun pistää jarru pikkasen tiukalle ja vääntää tuon vapaalla. Nyt varmaan näkyy videotakin, siinä on tosi paljon selkärankaa. Isokin kala tottelee. Tommosen kanssa ei mene kauaakaan värkätessä. Joo. Aipa. 7,2 kiloa. Eipä se ollutkaan kympissä. Silmäpuntari vähän huonosti kalibroitu. Poikan puoleinen kala. Pituutta on kyllä siihen vajaaseen 10, mutta on vähän slimmi. Mielenkiintoinen, koska lohita jo siinä, se tarkoittaa, että se on muutaman päivän saatu vuonosta. Ja nämä verkonhaavat on kuitenkin melko sen näköisiä, että ne on lähtenyt parantumaankin jo. Että se olisi niinku ollut vene vuonossa varmaan käynyt siinä verkossa. No niin, koska tää nyt on semmonen päivä, että näköjään kaikki onnistuu, niin mennäänpä tuohon Lossisuvantoon katsomaan, mitä isäntä toimii noista uusista nousukkaista. Voi olla, että hiukka harmittaa. Noniin, parikymmentä minuuttia aikaa vielä ennen kuin reissu on paketissa ja kello on 7. Vedän uudestaan tämän Palossuvannon Norjan reuna. Siinä oli hyvä tälli äsken, mikä ei pysynyt. Katsotaan, jos se parvi tulisi siitä vastaan vielä.